Ebulista huvi.info ja jatkot, ja täällä ollaan Henkan baarissa Johnny Sinderin kanssa. Morjesta vaan. Hyvää morjesta. Aika hyvin sä oot harjoitellut. Teillä oli eilen täällä hyvää morjesta happeningia isolla kattauksella. Oliko kova suksee? Kyllä sanoisin, että oli aika kova suksee. Tunnelma katossa ja talon bändi aloitti 11. 5 artistia kävi lauteella 2 tuntiin. Hauli Brossi aloitti heti perään Alatalon Mikko. Käsittämätön veto Tampereen ensi ilta. Alatalon Mikko soitti Paranoidi. Paranoidi ja oli paha juttu. Sitten Mathau Mikoja, niin ylivoimainen setti. Sieltä tulee Jussi Selo Uniklubista. Ja viimeisenä sitten Kostelo Hautamäki. Tämmönen kattaus 2 tunnissa. Henkassa luonnollisesti meininki oli aika katossa ja sitten omalla bändillä vielä coversetti sinne pikkutunneille. Ja Tapparan mestaruusjuhlat, siitä ei enää puuttu, mutta tuli vielä puolessa vaiheessa iltaan mieleen, että oli ehkä parempi, että ne ei voittanut tänne. Ei ole mahtunut porukkaa enää, jos ne olisi voittanut. Mutta joo, sä elit semmoista tuplaroolia eilen, että sä olit lavallakin ja sitten sä ottaa pääpidu tämän hyvää morjesta ajatuksen takana. Joo, mulla oli vähän tupla rooli, että mä olin tossa, tai sinänsä mä pääsin kyllä helpolla, koska mä olin itse levy- ja paitatiski passissa tossa ja sitten kattelin orkesteria lavalla ja kävin aina vinkkaamassa, koska seuraava vuoro on nousta lavalle. Että Alatalon Kalle, joka oli talon bändin tavallaan pääjehun artistien suhteen sitten sopi noin biisit ja muut, niin Alatalon Kalle teki kyllä huikea homma siinä. Että siinä mielessä mä pääsin kyllä tuplaroolissa niin helpolla, mutta on siinä oma hommansa kuitenkin olla monta tuntia passissa ja sitten oma vuoro nousta lavalle on vasta siellä ihan vihoviimeisenä, kun tuommoinen artistikahtaus on käynyt alla. Niin. Olisiko ollut helpompi olla ensimmäisenä siitä alta pois? Vai no en mä tiedä, mutta Henkassa tietysti soittaa kovereita, niin loppuilta, paras meininki ja Kosteloon sanoin, että ainakin teillä on hyvin lämmitelty tupa ja niin me soitettiin sen matkalla Alabamaankin uudestaan. Eri versio täydestä meni sekin, että se Kostelo tiesi, että se hyvin se lämmitteli. Hyvin se on hyvä, että sulla on kovat lämpärit siinä omasta takaa. Mitäs tää? Niin, itse pääsin järjestämään lämpärikattauksia. Niin, no itse kun puhukaa, niin. Kyllä. Niin, mitäs tää hyvää morjesta, niin miten teillä on mennyt nyt tässä puolisen vuotta? Joo, lokakuun loppupuolta elettiin, kun julkaistiin se levy ja siitä lähtien ollaan laitettu mikrolainoja maailmalle nyt yhteensä 40 hengelle yksittäisille pienyrittäjille. Yhteensä 1000 taalaa on mennyt nyt ja eilen tehtiin ihan hyvin olla lipputulolla, että nämä lähtee nämä Henkan rahat myös sitten ja viimeiset lainat laitetaan liikkeelle. Varmaan nyt tietysti tämä huhti ja toukokuu ja katsotaan vielä jos kesäkuullekin laittaisi. Mutta ideana kuitenkin niin, että viimeiset lainat, mitä laitetaan, niin lähtee niin, että ne ehtii tulla loppuvuodesta takaisin. Ja ei mitään, sitten odotellaan, että rahat tulee takaisin ja ne käytetään uudestaan hyvän tekeväisyyteen Tampereella. Aivan. Joku sulla on joku visio siitä, että mikä se phase 2 sitten on? Mun visioni on ollut alun perin se, että minähän en sitä päätä, vaan annetaan kaupunkilaisten päättää, että järjestetään äänestys. Sekin on vielä vähän hakusta, että miten me tehdään, mutta niin mä oon sen niin halunnut, että tämä olisi kaupunkilaisten juttu, että kaupunkilaiset myös sitten päättää, että mitä siinä tehdään. Että tässähän nyt ei maailmaa pelasteta, että tuetaan pienyrittäjyyttä kehittyvissä maissa pienillä rahoilla, ja sitten kun se raha tulee takaisin, niin tehdään sillä jotain, mitä me halutaan tehdä sillä, niin että katsotaan, mitä ihmiset haluaa päättää. Jäätelöä kaikille, jos se on se ratkaisu, niin ehkä ihan ehkä hyvä. Jollain on vähän luovempi ajatus. Mutta kyllähän jäätelökin tekee hyvää kuin yksin. Mutta kyllä tavallaan, siis jos koko kaupunki voisi yhdessä mennä syömään jäätelöä, niin se ai jättä! Ei se huono olisi. Mulla on itse asiassa eilisestä tuli sellainen fiilis, kun tässä vähän niin kuin idealistinen ajatus on tuossa hyvässä morjestuksessa, että kun eletään tämmöistä vähän erikoista aikaa, ehkä on YT-neuvotteluja ennen muuta ja sitten taas toisaalta tämä maa on rakennettu ehkä aikanaan jossain määrin kovalla työllä niin kuin ikään kuin yhteiseen hiileen puhaltaen, että
jotenkin, että onko tässä nyt taas tässä ajassa vähän semmoinen, että tarvittaisiin semmoista yhteenpuhaltamista. Ja mä oon sillä tuosta eilisestä niin fiiliksissä, että oltiin Henkassa aika tamperelaisessa paikassa, aika tamperelaiset artistit oli lavalla, sisään maksaa 5 €, ei ole kellekään niin kuin kukkarosta pois. Ihmiset tuli pitää hauskaa, mutta siinä huomaamattaan ne tuki kehittyvien maiden pienyrittäjyyttä plus teki hyvän tekeväisyyttä Tampereella ja kaikki näytti niin kuin nauttivan. Että mun mielestä se pitäisi olla tuon homman nimi, että ei tehdä hyvän tekeväisyyttä hampaat irvessä, vaan niin, että pidetään hauskaa, mutta ikään kuin ottaa vähän huomioon, että jossain määrin me ollaan aika etuoikeutettuja täällä Suomessa, mutta silti meilläkin on täällä hommaa tehtävänä. Ja mutta jos niin, jos rock'n'rollia soittamalla, niin mä tiedän, ei siellä oikeasti voi maailmaa pelastaa, mutta ainakin mä hauskaan sitä. Niin. Teillä siinä sivussa vähän hyvä. Kyllä. Mitä suuria suunnitelmia tulevien tapahtumien suhteen? Mä tiedän, että ainakin yksi on tulossa tuossa ihan piakkoin. Meinaaks White Flamin keikkaa Henkan baarissa? Jotain huomaa tästä kuullut. Sitä vähän suunnitellaan nyt, mitä kaikkea sinne keksisi sitten. Keksitään, mutta kyllä meidän varmaan pitää, me puhuttiin itse asiassa täällä Henkassa jo, että jo ennen kuin tiedettiin, että tätäkin suunniteltiin tuota eilistä, että tuosta tulee hienoa, että olisi ihan tyylikäs järjestää sellainen lopputapahtuma myös sitten, missä sitten se lopullinen raha, mitä on kerätty, niin annetaan sitten eteenpäin. Mutta kyllä tuohon olisi kiva kehitellä vielä joku, mutta ei ole mitään semmoista enää valmista suunnitelmaa. Ei mennä yksi tapahtuma niin kerrallaan. Niin, kyllä. Sanotko sen päivämäärä vielä, koska ollaan, kun en minä sitä muista. 8.5. Niin se mun mielestä on. Sehän on aika kohta. Kun mulla on itsellä silloin muuta menoa, siksi mä sen muistan. silloin rokki soi ja mekin esitellään vähän uutta meininkiä, kun me ollaan nykyaikaistettu meidän musiikkia, me ollaan tultu jo 90. No mihinkä, mutta mä voisin ehkä tulla kattoon sen. Mikäs vasta teillä siellä? No, mä voin yrittää myöhäistä Henkan aikaa, eli voitaisiin ottaa 4:00. Kyllä. No, mulla on kyllä, tiedän jo nyt, että se on normipäivä taas sitä seuraava, että aamuvuoro kutsuu. Nonne. Sä käy normitöissä ja pelastat maailmaa ja soitat rockia. Joo, ihan normiduunissa. Tää hyvän tekeväisyysjuttu on vaan tässä. Se oli oikeastaan vähän semmonen hullu idea, että kun keksi, että entäs jos tekisikin noin, että lainattaisiin niitä rahoja paljon ja sitten käytettäisiin ne uudestaan. Sitten se ajatus vaan vaikutti sieltä, sehän olisikin aika hauska. Ja sitten mä rupesin miettimään sitä, että kun en mä oikein, en mä ikinä mitään tämmöistä tehnyt, enkä ole mitään levyjä tuottanut, enkä siis muutenkaan tehnyt mitään vastaavaa, niin ajattelin, että en mä nyt semmoista osaa tehdä. Ja sitten ajattelin, että kun ei kai nyt kukaan muukaan tee. Sit se jää niinku idean tasolle, jos ei sitä itse tee, ja vähän niinku hullun rohkeudella sit ajattelin, että katsotaan mitä tapahtuu. Toistaiseksi näyttää ihan niin, ja sit kun muistelee silloin, että tässä on ajallisesti mennyt hirveästi aikaa tohon, kun on soitellut, siis aikanaan kun soitteli kaikkia, että ketä pääsee, ja Vapisevin sormisoitella joskus ensimmäistä kertaa Kostellollekin, että tulisitko sä tämmöiseen, että mä oon vähän Popeda-fani ollut pienestä lähtien ja näin päin pois, niin sillä lailla tuntuu jälkeenpäin aika hullulta, että kyllä se niin pieni hullun rohkeus kannatti soitella, että tommosia tyyppejä lähti levylle mukaan, mutta päivät on ihan ohessa. Jonkun verran se on vapaa-aikaa vienyt, mutta ihan kivaa se on ollut. Joo, hei, ennen kuin lopetellaan, niin siirrytään vielä aiheesta puuhun, eli sä oot yhtä toistakin levyä tuossa puuhastellut kaikessa hiljaisuudessa, eli kaikessa hiljaisuudessa Derek Sindel Rock Bandin debyyttilevyä, vanhat biisit uuteen kuosiin, Olli Anttilan johdolla, ja itse asiassa saatiin Ollilta pieniä raakamiksausversioita jo tuossa, ja hyvät stemmat, vink. Vink. Stemma kuulosti helvetin hyviltä. Ihan kuin joku kameramies olisi käynyt siellä. Helvetin hyviltä. Ja oli erikoista kuulla, kun me tiedettiin johon, kun Ollia siihen pyydettiin. Että voi olla vähän eri soundista kuin mitä itse omissa korvissa ehkä kuulisi tommosen kunnon kuin junttirokki, kapakkarokki bändin
niin kuin mitä sen omassa mielessään kuulee, mutta tota, onpahan eri kuulosta. Katsotaan mitä siitä sitten valmistuu, että pikkuhiljaa tehdään. Ja, no, orkesterillahan ei ole massia penniäkään. Ja, tota, nyt on niin kuin seuraavat 4 keikkaa pitää tehdä ihan sillä vaan, että saadaan miksaus ja masterointi maksettua. Mutta niin se menee monella. Näin se menee. Eikä siinä ole mitään väärää. Sitä on tehty kuin Iisakin kiekkoa ja homma jatkuu. No niin, ei mitään muuta kuin parasta onnea ja hyvää morjesta sinulle. Hyvää morjesta.